Moikka! No niin, minä olen Yhäkin Varpu ja tämä on vieläkin minun vlogini, ei kun vlogini. Ja kuten huomaatte, niin näitä pyöriä on käytetty ja minulla on täällä assistentti kämppikseni kuvaamassa, joka on myöskin suostuteltu tänne pimeälle puolelle. Ja sitten täällä on myös meidän hankasalmelainen isäntäväkemme. Kuvaappas nyt vähän niitäkin. Tervetuloa. Nyt minä aion skeitata. Minäkin haluan sellaisen alamäkiskeittauksen tästä hienoa. Ja sitten tiedätte. Hauskaa vappua!